semmonen hyvä fiilis tästä. Ei enää ikinä mitään tällaista. Aadan mä oonkin tavannut parikin kertaa tuolla Dr. Finein erottajan toimipisteessä. Tehtiin siellä konsultaatiota ja mietittiin, että miten me toteutetaan tää. Niin kohta mä näen Aadan ja sitten ruvetaan hommiin. Okei. Ihan kohta go time. Nyt nämä on viimeiset videot ja kuvat näillä vanhoilla, niin sanotusti vanhoilla luomilla. Vanhoista. Siis fiilikset. Oon mä hullu, kun mä niinku ilman mitään rauhoittavaa ainetta. Tältä näyttää leikkauksen jälkeinen aamu. Musta tuntuu, että nämä on parantunut tosi paljon. Mä en näe siis yhtään satu tai jomota. Ehkä noi leikkauskohdat vähän silleen kiristää, mut ei satu ollenkaan. Täällä mä vaan ilman aurinkolaseja meen. Mut joo. Päivä kerrallaan. Päivä 5 leikkauksen jälkeen. Mä tulin nyt tähän Dr. Finein erottajan toimipisteelle, missä Aada eli leikkaava kirurgi poistaa tikit. Tää on nyt viimeinen hetki luomista tikkien kanssa ja ne on mun mielestä parantunut tosi hyvin. Ei ole edelleenkään mitään kipuja. Ehkä vähän semmoista kutinaa siinä leikkaushaavojen päällä, mutta muuten kaikki mennyt ihan siis todella täydellisesti. Nyt on päivä 10 leikkauksesta. Tuolta näyttää. Mä aion nyt vielä jakaa tähän loppuun muutaman videon sieltä leikkaussalista, minkä yksi kirurgeista pystyi kuvaa siellä. Siinä näkyy tuoreet ompeleet ja mun kasvot siellä leikkaussalissa. Ja sitten sen jälkeen tulee vielä video, jossa näkyy, kun niitä luomia ommellaan kiinni. Eli siellä näkyy se luomen haava ja toisessa luomessa näkyy se piirretty kohta, mistä sitten kirurgi tiesi, että mistä leikataan. Mutta tämmöinen varoitus tähän, että seuraavat videot, siellä näkyy, tämä on tämmöinen sisältövaroitus, siellä saattaa näkyy verta ja ompeleita ja haava. Okei, leikkauksesta on kulunut tänään 15 päivää. Mä oon yleensä käyttänyt botoxia nostamaan mun kulmia, jotta vähän nuo luometkin nousis. Eli sehän on silleen kallista. Botoxin vaikutus ei ole kovin pitkä, se on muutaman kuukauden. Mä olin kesällä Dr. Finein semmosessa niin PR-tilaisuudessa, missä perustajat Sandra Lounemaa ja Aada Hukki-Aitala kertoi tästä yrityksestä. Sitten mä kysyin Aadalta, juttelin sen kanssa hetken. Hän on erikoistunut just näihin silmäluomiin esimerkiksi ja rintakirurgiaan. Ja siltä sitten kysyin, että mitä mun kannattaa tehdä. Että mulla on painavat luomet,
Ja mä nostan mun kulmia ja mä käytän botoxia ja la ja sit Aada teki hyvän konsultaation mulle ja sit sanoi, että voi ottaa botoxia, mutta se tekisi sen leikkauksen. Ja miksi mä luotan Aadan sanaan on senkin takia, että he hyötyis rahallisesti enemmän siitä, että mä kävisin siellä laittamassa sitä botoxia 3 kuukauden välein. Aada leikkaa Virossa Aurora-klinikalla ja Virossa ei ole alveja, niin tämä leikkaus on edullisempi kuin Suomessa. Tietenkin tämmöiset leikkaukset on niin kuin rahallinen investointi, eikä mitään todellakaan ilmaisia, mutta ei ole myöskään pistoshoidot, että nekin tulee niin kuin pitkässä juoksussa kalliiksi. Yleensä mä oon ottanut 3 kertaa vuodessa botoxia, joiden hinnaksi tulee semmonen 1200 vuodessa. Tää luomileikkaus maksoi 1900 € ja sitten mä maksoin itse noi lauttaliput, jotka oli tyyliin 30 ja kävin verikokeissa, jotka maksoi ehkä 50. Eli tää oli semmonen 2000 € suunnilleen, 2000 € paukku. Joo, mä olin niinku kesäkuussa siellä tapahtumassa ja puhuin Aadankaa. Varasin ajan, mä sain ajan 2 kuukauden päähän. Elokuun alussa mä otin botoxia otsaan tarkoituksena niinku lamaannuttaa tai niinku tavallaan viedä kaikki semmonen jännitys, mitä mä teen mun otsalla, niin tavallaan, että se otsa niinku laskeutuisi ja ne kulmat laskeutuisi, jolloin saadaan kaikki niinku ns. Tarvittava ylimääräinen iho sieltä luomelta pois. Mä en edes muista, kuka oli pistoshoitaja silloin, mutta siellä on kaikki ammattilaisia, että ei ole mitään semmoista, että joku on tosi hyvä. Ne on kaikki tosi hyviä, niin mä käyn ihan kenellä vaan on aikaa ja kuka siellä sattuu olemaan. Mutta laitettiin botoxia otsaan ainoastaan ja 2 viikkoa sen jälkeen leikattiin. Ja se meni tosi helposti. Ostin vaan lauttaliput Tallinnaan. Siitä otin taksin siihen Aurora-klinikalle. Kesti 15 minuuttia siitä satamasta. Sitten mä sain oman huoneen ja siellä niinku kuumottelin tulevaa. Sitten leikkaus oli nopea, meni alle tunti ehkä. Sitten mä olin 2 tuntia heräämössä, selasin puhelinta ja tein jotain somepäivityksiä. Ja sitten lautalla takas Helsinkiin. 8 päivän jälkeen otettiin tikit pois. Siellä Dr. Finein erottajan toimipisteellä Aada otti ne ja katsoi, että kaikki on mennyt hyvin. Fiilikset tästä leikkauksesta on tosi hyvät. Ei ollut missään vaiheessa mitään niin kuin outoa tai että ei saa yhteyttä johonkin. Että on jotenkin epäselvää milloin, missä, miten. Tästä jäi todella semmoinen ammattimainen, steriili ja semmoinen. Tää vaan niinku toimi todella hyvin. Mä tuun varmasti vielä jakaa mun Instagram-tilillä ainakin DJ Baby Boo tilillä näistä luomista niin kuin muutamien kuukausien päästä ja vaikka puolen vuoden päästä, että miten ne on sitten hävinnyt, mutta mulla paranee arvet tosi hyvin nopeasti ja niistä tulee aika semmoisia huomaamattomia haaleita, ei mitenkään, että ne olisi silleen koholla. Tälleen mulla paranee arvot. Mä veikkaan, että nämä paranee tosi nopeasti, mutta mä tuun tekemään tästä jonkinnäköistä updatea sinne Instagramiin vielä myöhemmin, eli jos kiinnostaa. Ja jos kiinnostaa muutenkin tämmöiset asiat, esteettiset toimenpiteet, kauneus, hyvinvointi, treenaaminen. Mä oon myös raitistunut, jaan siitä paljon ajatuksia. Leikkaus meni ilman tosiaan rauhoittavia. Semikuumottava setti, mutta hyvä niin. Niin mua saa seuraa Instagramissa. Mä laitan tietoja jonnekin tähän mun tilille. Eli nähdään siellä.